No niin, nyt ostaa sitä viikkokatsausta tässä sitten. Ja olisiko nyt sitten viikko 216 vai 215, en ole ihan varma, mutta sehän selvii sitten. Niin tämä viikko nyt oli sellainen, että mä sain tuosta uuden tripodin. Ja siitä on ollut jo nyt hyötyä. Mä tein eilen tuossa semmoisen yhden videolle, mikä oli se päiväni tubettajana, joka oli mun mielestä todella niin kuin hyviä leikkauksia ja kaikkea muut, ja se onnistui sen takia, koska mä sain ton tripodin. Ja mä oon ajatellut nyt, että kaikki ylimääräinen resurssi, mitä mulla on, niin menisi tähän tubettamiskeimiin jotenkin. Että mä oon miettinyt tuota valaistusta, mikä mulla tässä on. Tässä on mulla on toi ring light ja sit mulla on tommonen RGB-paneeli. Musta tuntuu, että mä hommaan ehkä toisen tommosen RGB-valon ja silleen. Katsotaan vähän sitä. Mutta no, valaistus on ollut mun mielestä aika hyvä nois videos, että se on semmoset stylia, mutta mä oon ajatellut jotain semmoista, että olisi kaksi eri väriä käytännössä, niin kuin vaikka pimeässä huoneessa ja miltä se näyttäisi sitten, en tiedä. Sitten toi tripodi kanssa ratkaisi se mun valaisin ongelman sitten niin kuin ulkona kuvatessa sitten, että mä valmistaudun tässä vähän jo kanssa sitten tuohon kevääseen. Sitten on kirjoitellut tuossa jo. Lueskellut Dan Simonsin yhtä kirjaa, jonka mä ostin jo vuosia sitten. Et nyt mä oon vähän tuota backlogia niin talven aikana tässä nyt kaikki noita kirjoja, mitkä on jäänyt lukematta, niin on lueskellut pois. Ja se on ollut ihan kivaa. No, paljon videoita ja editointia on nyt tullut tehtyä. En ole kirjastossa käynyt ollenkaan kirjoittamassa nyt, kun on ollut nyt pirun kylmä, niin ajatellut viettää tämän talven nyt tässä vähän erilaisella tavalla. Ja mä lauleskelin viime viikolla paljon siellä, menin sinne pitkälle aina kävelleen. Semmoinen 20 kilsaa keppä kävelyä. Taisin tehdä sen kolme kertaa se walkin, mutta nyt on niin kylmä, että sitä ei voi oikein tehdä. Et mä odotan sitä, että pääsis taas lauleskelemaan sinne luontoon sitten, mutta se on sitten, kun vähän laskee noin pakkaset, että pääsee pidemmälle sitten. Mutta muuten niin aika hyvinhän tämä on tässä mennyt, mutta sitten on meditoinut ja tehnyt visualisaatioharjoitusta taas, mistä mä puhuin silloin. No, mä tein sitä viime talvella myös. Mä en muista montako tuntia se oli. Olisiko se ollut melkein 50 tuntia. Mä tein sitä viime talvella. Nyt sitten tämän talven aika jatkanut sitä. Se on myös semmoinen, että siitä on paljon hyötyä. Ja kaikenlaisia unia on tullut nähtyä sitten kanssa. Mutta silleen, että vlogaamisrigiin mä vähän viilasin tossa, että nyt mulla on parempi mikki siinä, mutta mä huomaan sen, että jos mä rekordaan sillä toisinpäin, niin se ei kuulosta ihan niin hyvältä se, että se on silleen hyvä, jos vlogaa, eli siis kuvaa silleen niin kuin itseään, mutta sitten jos se mikki on toisinpäin, niin se ei ole niin hyvä silloin, että mä just kirjoittelin tuossa vähän niin kuin tommosia tavalla.